lokakuista. Viimeistä viikkoa mennään kohta. Nyt on sunnuntai 25. päivä lokakuuta. Ja tässä Väkipyörän kadulle Hervannassa on mahdollisuus tulla tennistunnille. Tuossa on numero 6, virallinen numero, mutta 8 on jäänyt aikanaan tuohon kylttiin, mutta tähän pitäisi osata tulla. Tässä on tää semmonen Tampereen Vera Oy vastapäätä ja tässä oli joku koirien koulutusratakin kohdalla, mutta tässä ollaan yhteyksissä. Tiedustelut tennisvalmentajat@gmail.com, tenniksen perusteita, tenniksen alkeita, miten sitten milloinkin sovitaan. Ollaan yhteyksissä. Se on moro sähköpostilla ensisijassa. Aikataulutukset et cetera. Se on moro.